Sitten kun mä tulin makuuhuoneesta, mä näin papin ja 2 poliisia. Niin ensimmäiseksi pappi sanoi hyvin niin kuin nopeasti, että Kalle ja Iida on menehtynyt eilen kolarissa. Ja mä muistaakseni rätkähdin hänen kaulaansa sitten ja huusin, että ei nyt kumpikin. Että se mulle on jäänyt mieleen, että ei kumpikin. Että mun oli niin vaikea hyväksyä se, että siellä oli kumpikin. Siellä oli noin 18-vuotiaita nuoria kokoontuneet kaikki kavereita keskenään. Niin kuin näin maaseudulla tapana on, niin ajokortti kun saadaan, niin reviiriä vähän laajennetaan. Ja nyt oli perjantai-ilta, kokoonnuttiin ja lähdettiin niin sanotusti ajelemaan. Me oltiin silloin kotona ja mun äiti oli esimerkiksi meillä käymässä silloin ja kuinka ollakaan Kalle sattui olemaan sitten vielä kotona silloin, kun mummukin oli. Et Kalle niin kuin ehti näkemään mummun vielä ja kun yleensä Kalle sitten jo meni, että sitä ei paljon näkynyt kotona, kun hän oli 17, niin se oli hyvin vähän, mitä hän kotona sitten oikeastaan perjantai-iltaisin näkyy. Et mummu oli sitten antanut hänelle vielä rahaakin ja rahat oli lompakossa kuluttamatta, mikä musta oli aika yllättävää, että niille ei ollut ostettu mitään tupakkaa tai olutta eikä muuta. Mutta ja sitten Iida kun oli lähdössä, niin mä tulin itse just silloin kotiin, kun Iida oli tuossa pihalla seisomassa. Ja sanoin Iidalle, että sitten et lähde minkä hurjan mukaan, niin kuin, että katot sitten, että pääset kotiin. Että jos ei ole kyytiä, niin soitat taksi tai soitat mulle, että mä maksan taksin. Että sit katsotkin, että et mene mihinkään arveluttavan kyytiin, että soitat taksin. Ja tapahtuma-aikana oli huono sää. Lumisade, lumi pöllytti. Siinä kuulusteluissa selvisi, että esimerkiksi Tampereen suunnasta tämän henkilöauton perässä ajanut rekka-auton kuljettaja kertoi, että ei voinut ajaa kuin 6-70. Ja kaikista autoista lähti valtava lumenpöly. Ja hänkin oli ilmeisesti ja olikin nähnyt tämän nuorten auton ajavan edessään, mutta valot näkyi silloin tällöin, että sitä etäisyyttä oli kuitenkin jonkun verran. Ja kun sää oli huono, niin näkyvyys oli huono. olin käynyt illalla nukkumaan, nukuin vähän huonosti ja aamulla heräsin siihen, että mun nimeä huudellaan eteisestä, koska meillä ei ole sitä ovikelloa. Ja sitten kun mä tulin makuuhuoneesta, mä näin papin ja 2 poliisia. Niin ensimmäiseksi pappi sanoi hyvin niin kuin nopeasti, että Kalle ja Iida on menehtynyt eilen kolarissa. Ja mä muistaakseni rätkähdin hänen kaulaansa sitten ja huusin, että ei nyt kumpikin. Että se mulle on jäänyt mieleen, että ei kumpikin. Että mun oli niin vaikea hyväksyä se, että siellä oli kumpikin.
Sitten ilmeisesti meillä oli ihan hauskaa. On selvinnyt, että olutpullojakin oli autossa ja niitä oli nautittu, mutta ei mitään suurissa määrin. Jonkun näistä nuoren kaveri asui tuolla Forssassa Tammelassa ja siellä olisi ollut jotkut hippalot ja heitä oli sinne kovin kutsuttu ja sitten päättivätkin jossain vaiheessa, että lähdetäänkö ajelemaan sinne päin. Ilmeisesti Huittisista sitä Pori-Helsinki-tietä ajoivat kohti Forssaa ja Tammelaa ja soittelivat siitä matkalta sinne kaverille, että tulossa ollaan, että kyllä me nyt ainakin käymään tullaan ja sillä matkalla olivat. Viimeiset puhelut oli, mun poika oli soittanut ja kysynyt yhdeltä tuttavalta, että mikä on Euroopan pienin pöllö ja soitti mun miehelle, että mikä on valon nopeus, että he kävi tämmöistä tietovisakilpailua siellä autossa siinä viime hetkellä ja sitten viimeinen puhelu oli soitettu, että sinne mihin he oli menossa, että missä me ollaan, että me ollaan eksytty, että meidän täytyy kääntyä ympäri, mutta sitä ei sitten tietysti enää tullut. Jostain syystä sitten tuossa Humppilan kohdassa niin he kääntyvätkin tänne Loimaan suuntaan. Todistajakuulustelusta käy ilmi, että ne oli soitellut, että me taidetaan olla eksynyt tai että ollaankin väärällä tiellä. Ja mulla on semmoinen käsitys, että he ajoi sinne Tammelaa kohti, mutta Humppilassa on tullut sitten jo vähän uskon puute ja onkin käännytty tälle Ysitielle ja lähdetty kohti Loimaata. Ja sitten ei montaa kilometriä päästykään, kun tuli tämä kohtalokas törmäys. Seitsemän ihmistä on saanut surmansa rajussa liikenneonnettomuudessa Loimaalla, Varsinais-Suomessa. Henkilöauton ja taksin kolari sattui myöhään eilisiltana. Suurin osa uhreista on nuoria. Tiedotustilaisuus järjestetään kello 10 Loimaan poliisilaitoksella. Eli siellä oli noin 10 sentin lumikärryä. Sen jälkeen poliisit sanoo mulle ihan sillä rauhallisesti, että jos mä kävisin, niin kuin pukisin kunnolla päälleni ja tulisin rauhallisesti istun keittiöön, niin he selittää asiat. Ja mentiin istumaan keittiön pöydän ääreen ja sitten poliisit rupesivat selittämään sitä tilannetta, mikä siellä on ollut, sitä kolaria, että mitä on tapahtunut, missä kohtaan auto on mennyt ja mitkä oli ne olosuhteet ja mitä varten se auto sitten lipesi ja tuli vastaan tulija ja he törmäsi. Ja että kaikki on kuollut silmänräpäyksessä ja kaikki oli autossa, kukaan ei ollut lentänyt autosta ulos eikä mitään semmoista. Että poliisit istuivat aika kauan ja hyvin rauhallisesti ja nätisti selitti, että sen pystyi tajuamaan siinä tilanteessa, vaikka oli niin shokkitilassa, niin että tajusi, mitä on tapahtunut. Loimaan suunnasta tuli henkilöautoilija, joka oli törmätä itsekin tähän kolarirysään. Eli ei palannut kuin yksi takavalo siitä taksiautosta ja hän sen huonossa kelissä viime tipalla havaitsi, sai väistettyä ja pysähtyi. Hän on kertonut, että oli aivan hiiren hiljasta eikä hän oikein tiennyt, mitä on tapahtunut. Kunnes sitten tuli rekka-auto myös Turun suunnasta ja näki hänet. Hän oli laittanut hätävilkut, niin rekka-auto pysähtyi näiden onnettomuusautojen taakse. Ja siinä valoissa he havaitsivat, että nyt on tapahtunut todella paha kolari. Floskakeli oli ihan hirvittävän huono. Näkyvyys oli huono, mutta se floska oli se kaikista pahin, koska tiellä oli semmoinen yli 10 senttiä floskaa. Ja he selitti, että jos siinä lähtee pyörä hiukankin liirtoon, niin se menee. Mutta sitten myöskin se tie oli tosi huonossa kunnossa, että me käytiin itse siellä
ajamassa sitten parin päivän päästä, niin siinä oli semmoinen 10-20 metriä pitkä uramonttu, siis oikein niin kuin monttu, todella huono kohta. Eli tässä nyt lähinnä näitä vallitsevia keliolosuhteita Tampereen suunnasta kuvattuna. Tässä kohtaa on mennyt aura, eli tilanne ei ole enää sama kuin onnettomuushetkellä, mutta mä lähden tästä kulkemaan Loimaan suuntaan ja paloautosta tulee halogeenia, niin katsotaan missä kohtaa auraus loppuu ja sitten ollaan vallitsevissa keliolosuhteissa. Joo, tämän liikenneonnettomuuden yhteydessä niin heti ensimmäisenä päivänä oli havaittavissa, että nämä keliolosuhteet, tien auraamattomuus ja tien pinnassa olevat asfalttirikkeet muodostuu varsin suuren roolin tässä koko asiassa, kun mietittiin syitä ja siihen alkoi lehdistö ynnä muu puuttumaan. Me tehdään yleensäkin aina se tapahtumapaikkatutkinta, onko jälkiä ja mitä on ja ynnä muuta. Niin tehtiin tässäkin, mutta sitten myös päätettiin, että täytyy ilmeisesti laajentaa myös sitä, koska tämä asia muodostuu nyt näin isoksi. Päätettiin seuraavana päivänä, että se tiealue harjataan lumesta täysin puhtaaksi, jotta pystytään toteamaan ne tienpinnan vauriot. Ne kuvattiin, mitattiin, katsottiin syvyydet ja tehtiin niistä semmoinen oma liitteensä tähän esitutkintapöytäkirjaan. Kun mä tulin esimerkiksi kirkosta ulos, niin mun luokse tuli heti toimittaja ja kuvaaja. Ja siinä tilanteessa oli kyllä niin shokis, että ei osannut sanoa mitään muuta kuin, että vaan joo ja Mutta jälkipäin ajatellen, niin jotkut ainakin koki niin kuin toisista vanhemmista, niin joku oli juossut kotiin niitä pakoon, että oli toimittajat juossut perässä ja että kyllä niitä toimittajia siinä oli. Että se ei ollut kauhean kiva kokemus. Se ei kyllä ollut oikein kivaa. Että 7 kuolonuhria perjantaina Loimaalla vaatineen liikenneturman osaset selviävät vähitellen. Nyt puhutaan siitä, oliko tien kunnossapito olosuhteisiin nähden riittävää. Onnettomuustiellä oli alustavien tietojen mukaan lunta perjantai-iltana 10 senttiä, kun sitä normaalioloissa saa olla noin 4 senttiä. Tiehallinto sai julkisesti arvostelua ja tiehallinnossa muistaakseni tehtiin omia tutkimuksia ja tästä asiasta, muun muassa tämän tien kunnossapidon hoitamisesta. Siitä tuli oma loppuraporttinsa, mutta en pystynyt sanomaan, että vaikuttiko se pitemmällä tähtäimellä johonkin. Sen tiedän, että tämä tieosuus korjattiin melko piankin ja hyvä olikin. Että siinä oli niin huono vuosi ja syksy, siinä oli vesi kuluttanut todella isoja syöpymiä siihen tienpintaan. Juuri tässä samassa tapahtumakohdassakin. Koko se ensimmäinen vuosi meni siinä semmoisessa
shokissa. Että oli vaan shokissa oikeastaan, että ei niinku, siinä meni vuosi. Sitten vasta rupesi oikeastaan niinku tajuamaan vähän, että missä mennään ja mitä on tapahtunut. Sitten toisen vuoden mä perustin tämän firman, rupesin tekemään töitä. Sitten mä tein vaan töitä kauheasti toisen vuoden ja kunnes mä sitten taas uuvuin ja sitten vasta se tuli se oikea uupumus ja suru ulos. Et siinä kesti se 2 vuotta ennen kuin mä sitten rupesin oikein niinku todella niinku tajumaan, että mikä se suru on, kun menettää lapsensa. Ja olin sairaalassa silloin 7 viikkoa ja sen jälkeen olen ollut sairaslomalla itse asiassa kohta 2 vuotta jo. 1,5 vuotta nyt tällä hetkellä. Jälkeenpäin sitä miettinyt monta kertaa, että kuin kauheita ajatuksia tulee ihmisen päähän. Mutta se selvisi just siellä kriisiryhmässä sitten, että niitä tulee. Että mä esimerkiksi koin semmoisen, että kun mun tyttären huoneessa oli iso kaappi, niin mä ajattelin vaan, että no nyt mä saan lisää kaappitilaa. Että mulle tulee liinavaatekaappi. Ja samalla hetkellä ajattelen myöskin, että kuin ihminen voi niinku ajatella tolla tavalla. Että kuin se voi ajatella noin hirveällä tavalla. Nämä nuoret tuli tällä henkilöautolla Humppilasta Loimaan suuntaan. Ajoivat valtatietä numero 9. Ja vähän ennen niin sanottua Koskenrannan risteystä on alamäki, mäen alla on joki ja risteävät tiet molempiin suuntiin. Tässä alamäessä tämä auto ajautui yllättäen, lähti luisuun poikittain ja oli poikittain vastaan tulevien kaistalla, kun Loimaan suunnasta tullut taksiautoilija ajoi suoraan kylkeen. Ei ollut todettavissa mitään heiluriliikkeen jälkiä, eli tarkoitan sitä, että lumessa olisi ollut kauhuhetkiä, että oltaisiin oltu toisella kaistalla ja toisella, vaan yksi nopea kääntyminen vastapuolen kaistalle ja taksiautoilija ei ole pystynyt tekemään mitään muuta kuin törmäämään. Aivan samalla sekunnilla. Että siinä mielessä aika kohtalokas myös tapahtumana. Merkku Kaikela puhuu Varsinais-Suomen päivystävä palopäällikkö Elovaara paikalla viestinti. Se vaikuttaa muhunkin joka kerta, kun mä näen vaikka Kallen kavereita, niin heitä mä nyt enemmän on nähnyt, niin he juttelee mulle hirveästi siitä ja jotenkin se on kauhean kiva ja lohduttavaa, että se lapsi muistetaan, että se ei ole hävinnyt mielistä, mutta kyllähän se aina ottaa aika koville sitten kuitenkin myöskin, että se on 2 puolta, se lohduttaa ja satuttaa sekä että. Tämä oli vähän erilainen kolari. Tässä oli samanikäisiä nuoria, menehtyi monta. Ei ollut mitään niin sanottuja ylilyöntejä, mutta kun vaan on huonot olosuhteet, ollaan liikkeellä, ei osattu ehkä sitä ottaa huomioon, niin näin voi käydä. Näin voi käydä myös sen taksiautoilijan vuoksi. Hän oli iäkkäämpi mies. Sain kuulla, että hän oli Nuutajärven mukavin mies. Hoiteli koulukyytejä.
Hän oli lopettamassa taksiuransa. Hänellä oli jo henkilöauto tallissa hankittuna, millä hän ajelee sitten eläkepäivät. Ja niin vaan kävi, että tämä oli viimeinen keikka ja törmäys ja se loppui siihen. Taksin kuljettaja ei niin paljon ilmeisesti tämmöisiä iltakeikkoja enää ajanutkaan, koulukyytejä ja jotain. Ja oli ihan viimeisiä aikoja, kun oli luopumassa autosta. Mutta oli sitten saanut kuitenkin taksikyydin, oli muistaakseni nyt Loimaalle. Vai oliko se peräti Auraan asti, mutta kuitenkin tänne Loimaan suuntaan. Ja oli sitten sieltä palaamassa, kun sitten siinä Ysitiellä matka loppui siihen törmäykseen. Taksin kuljettaja ei ole velvollinen käyttämään turvavyötä, mutta se on suositus. Tässäkin tapauksessa oli uudehko auto, oli turvatyyny, mikä laukesi. Olisiko turvavyö pelastanut? Se jää kysymysmerkiksi. Iida oli 15-vuotias ja hyvin normaalis 15-vuotiaan vaiheessa, mutta oli lähdössä lukioon ja Iida oli lähdössä Turkuun ilmaisutaidon lukioon. Hän tykkäsi hirveästi kirjoittaa ja maalata, että oli aika luova nuori ja olisi varmaan sitä myötä jo löytänyt ammattikuvansakin sieltä. Että hän halusi, se oli hyvin ehdoton hänelle, että hän halusi sinne ilmaisutaidon lukioon ja se oltiin sovittu, että hän saa sinne sitten lähteä ja että pääsee sinne menemään. Kalle kävi lukio Huittisissa, mutta koulunkäynti ei ollut niin kauhean kiinnostavaa, että hän tykkäsi rummuttaa, että hän oli ihan, ne rummut niin kuin näkyy vievä häntä mukanansa, että hän olisi varmaan niihin, sen musiikin ottanut sitten siihen elämänkuvioihin kyllä tosi tiiviisti, että se oli kyllä enemmän sen rummuttamista kuin lukion käymistä se Kallen koulu, että siinä mielessä hänellä oli vähän auki nämä päämäärät, mihin hän haluaa, mutta rummut oli kyllä ihan selkeät. Rumpuja hän halusi soittaa ja oli siinä jopa hyvä. Kyllä siitä varmaan pikkuhiljaa sitten menee eteenpäin. Ja meillä on 2 pientä lasta, jotka pitää siinä arkipäivässä kiinni. Et se on auttanut arkipäivässä menemään hirveästi, että on pieniä lapsia. Et ilman niitä olisi varmaan jäänytkin jonnekin sängyn pohjalle makaamaan kyllä. Se on ollut aika semmoinen iso asia. Vaikkei sitä ensiksi ajatellut, ensiksi se vaan tuntuu, että kaikki on niin kuin kauheata. Mutta sitten kun meni pikkasen aikaa, niin sitten tajus sen, että se on hirveä voimavara, että on niin kuin muita lapsia vielä olemassa. Että jos oltaisiin jääty 2, niin en mä tiedä, kuin olisi jaksanut sitten ollenkaan. Tässä on monta yksityiskohtaa, monta kysymysmerkkiä, mitkä kaikki on saattanut vaikuttaa tähän tapahtumaan. On ollut todella huono keli, olosuhteet huonot, maassa lunta, iso auto, takavetoinen auto. Vaikea hallita tällaisessa lumisohjossa. Monta matkustajaa autossa, se tuo vähän siihen lisää painolastia. Nuori kuljettaja, ei ole välttämättä ajokokemusta vielä paljon, ainakaan tämmöisissä yllättävissä tilanteissa. Törmäyshetkellä ketään ei käyttänyt turvavöitä, ei taksikuljettaja eikä henkilöautossa olijat.
Olisiko ne pelastanut, ne jää kaikki kysymysmerkiksi. Et siinä kun siitä porukasta lähti 6, niin mun mies laski, että jos Turussa olisi prosentuaalisesti kuollut sama määrä nuoria, niin se olisi ollut 240. Et se oli hirveän iso isku tänne kylälle, mikä siinä tapahtui. Et jotenkin tuo kylä hiljeni niin kuin täysin pitkäksi aikaa. Et nyt vasta siellä alkaa olla taas niin kuin nuoria liikkuu ja näkyy. Et meni pari vuotta, että siellä oli ihan hiljaista joka paikassa. Et kyllä se niin kuin sattui ja osui ihan hirveästi siihen kaveriporukkaankin. Ja mitä niitä kavereita on nyt nähnyt, niin kaikki ei halua edes puhukka siitä vielä. Että se on sattunut kyllä niihin nuorinkin tosi paljon. Kavereihin. Ei näitä voi ennalta arvata sitten, kun se on se kohtalokas hetki. Oppina ehkä sekin, että olosuhteet täytyy todella tarkkaan harkita. Milloin liikumme ja missä liikumme ja kannattaako lähteä, jos ei ole pakko.